saatana mitkä juomamäärät täällä ei. Tuo ei kunnon kännipilet saakeli. Katon ne. Tuo haista, Riku. Jumalauta, miten vahvaa. Annas tsenkku. Kiitos. Ei saatanan, Tomas. Et vittu oot tosissas. Oikeesti kuusi. Et oo vittu tosissas. Et oo vittu tosissas oikeesti. Josta puolet toi Riku Ei loput. jumalauta. Ottaako se Linda? Riku! No okei, mä Maista. otan vähän. Maista vaan. Se nousee päähän. Tää on hyvä. Koilissi on hyvä. Riku jo ykkösellä se. Sä oot konemenikin. Mäkin oisin voinut vetää toi ykkösellä helposti. Riku vetää ykkösellä. Hullu äijä. Joitsu se jo. Ei jumalauta, Riku. Vittu, sä oot hullu. Riku on ihan pimeä. Hyvä äijä. Tästä ei saa rahaa. Ei saakka, perkele. Ei vitsi teidän kanssa. Mä viitin heittää. Ei kannata. Mulla maistuu vaniljajäätölö suussa nyt. Kato! Et oo tosissas. Et oo vittu tosissas. Mä otetaan harranneen sen selvää kato. Ei Etkä ole. vittu sun kanssa. Ei vittu, jumalauta äijä. Voi Mulla vittu. toi oikein niin humalaa se mitä päästä tonne.